Terve! Tervetuloa Sulvallaan. Taas ollaan täällä Nuuksion Ylängöillä ja vuorossa olisi Firmaliiga. A-rata ja reilu 6 kilometriä. Polvi on edelleen vähän semmonen toipilas, eli mennään aika lailla nautiskelle ja rauhassa. Mutta pääasia, että pääsee suunnistamaan. Kyllähän se oli taas hienoa körötellä tänne kisapaikalle ja ties, että pääsee näille hienoille avokallioille menemään, niin lähdetään tunnelmoimaan. Tällainen 6,1 kilometrin rata 14 rastilla tuli esille. Ratamestarina oli nuori Joonas Meuronen. Voidaan vähän tässä suorituksen aikanakin pohtia, että minkälaisia välejä ratamestari on saanut loihdittua tänne. Lähdetäänkin liikkeelle tästä kohti K-pistettä, joka sijaitsee tuossa ihan lähtöpaikan vieressä. Ollaan täällä Sulvallan urheiluopiston pohjoispuolen avokallioalueilla ja lähdetään etenemään tänne pohjoispuolelle kohti Suolikkaan maastoja. Ykkösväli, heti tommonen hieman pidempi väli. Katoin, että tosta voisi porhaltaa noitten soiden halki, mutta kun itsellä ei ollut mikään semmonen superahnas juoksuvire päällä, niin mä ajattelin, että voin ehkä yrittää hakea myös pikkasen helpompaa juoksualustaa, mikä tää isomman metsän puoli selvästi tarjosi, ja siellä on myös sitten muutamia tommosia polkuja rastiväliviivan oikealla puolella, joita halusin hyödyntää. Näin ollen nyt sitten lähdin tästä aika lailla kompassisuunnalla etenemään tonne etuoikealle rastiväliviivaan nähden, ja tää oli mun mielestä ihan hyvä tämmönen niin kuin reitinvalintamahdollisuus myöskin, että jos oltaisiin oltu vaikka yösuunnistuksessa nytten, niin ehdottomasti tämä oikean puolen reitinvalinta olisi ollut varsin turvallinen. Noiden soiden yli kun menee, tälleen päivällä sen pystyy näkemään siellä suon takanakin ehkä kajastaisi se metsikkö ja kompassityöskentelyllä pysyy varmasti suunnassa. Mutta onhan toi hieman tommonen laakea piirteinen toi vastarinnekin, jos menisi ihan suoraan rastiväliviivan suuntaisesti. Joten siinä on myös pieniä elementtejä, mitkä voi sitten altistaa virheille. Ja täältä näin nyt sitten rupesi löytymään näitä ensimmäisiä polkuja. Oli hieman peitteisen oloista tässä kohtaa. Mä ajattelin, että mä kapuan tonne kallioharjanteelle. Tuossa näkyy tommonen kallioharjanne ennen seuraavaa avosuota, mikä jää sitten tonne oikean käden puolelle. Ja täältä näin nyt sitten pikkuhiljaa rinne nousee tuolla edessä. Voidaan nähdäkin jo avokallio pikkasen paistaa siellä. Ja tässä oli tää yksi polku. Se oli aika selkeästi näkyvillä. Tuossa oli tommosia vähän heikompiakin polkuja näköpiirissä. Nyt ei muuta kuin mennään tähän harjanteen päälle ja täältä sitten edetään. Kivasti näkyy tuo oikealla puolella oleva avosuo tuolla ja sain siitä helpon sijaintitiedon itselleni, että pystyin varmistamaan sen, että olin juuri siellä, missä pitikin. Yksi variantti tässä olisi ollut myös se, että olisin lähtenyt ihan suoraan tästä jatkamaan kohti rastia. Näin olisin välttänyt tuon ensimmäisen suoalueen, saanut hyvin varman tiedon, mistä mä nyt lähestyn seuraavaa polun risteystä ja olisin porhaltanut siitä sitten suoraan kohti rastia. Rastinotollisestihan tämä on aika helppo. Siellä on tommonen pitkulainen mäkimuoto rastin oikealla puolella ja sen vieressä sitten toi toinen mäkialue, jonka takana toi kivi sijaitsee, mikä on rastipisteenä. No mä kuitenkin jatkoin tätä nautiskelusuunnistustyyliä, eli etenen näitä polkuja pitkin. Tästä ei juurikaan tullut semmoista ylimääräistä matkaa, mutta ehkä se voi pikkasen olla semmoista verkkaisempaa tämä mun oma eteneminen täällä. Ja niin kuin huomataan, niin tämä polkuhan ei ole ihan suoraviivainen. Tämä tekee tämmöistä pientä mutkittelua koko ajan ja helppous tulee sitten siinä, että ei tarvitse siellä varvikossa oikeastaan mennä eteenpäin, vaan pystyy sitten itse asiassa tosi paljon säästämään sitä omaa etenemistyyliään. Jos jalat olisi kunnossa nyt, niin tällaisella polkuvalinnalla kyllä pystyisi juoksemaan tosi vauhdikkaasti ja siinä on kuitenkin sitten se riski, että sitten kun vauhti menee jo ihan sinne tosi korkealle tasolle omaan kuntoon nähden, niin silloin helpommin myös se kartanlukukin saattaa vähän kärsiä. Tässä tapauksessa, kun tätä vauhtia meni eteenpäin, niin oli helppo tehdä ne oikeat valinnat vasenta ja oikeata, aina kun tuli jotain poluristeyksiä. Ja tuossa nähtiin toinen suunnistaja lähti leikkaamaan suoraan kohti rastia ja mäkin hieman tähyilin
suota, että miltä se näytti. Pikkasen se vähän niin kuin houkutti mua se suorakin reitti, mutta mä ajattelin, että pitäydytään nyt tässä oikean puolen polkuvalinnoissa ihan loppuun asti. Ja tarkoitus oli nyt löytää tämä suon pohjukka, mikä jää tuohon karttapalan taakse. Ja nyt nähdään, kuinka polku kääntyy tänne etuvasemmalle. Nyt tiedän, että ollaan juuri tässä tietynlaisella kannaksella ja edessäpäin pitäisi lähteä nousemaan tuommoinen mäkialue. Mä ajattelin, että se on sen verran laakeapiirteinen, että mennäänpä ihan sen mäkialueen päälle tästä. Sen jälkeen me melkein jo nähdään se alue, missä se rasti pitäisi sijaita. Tuolla edessäpäin näkyy vähän muitakin suunnistajia. Tuossahan muuten nähdäänkin toi neonvihreässä paidassa menevä suunnistaja. Mä en sitä itse huomannut tuolla maaston puolella, että hän nyt tuli tuohon eteen, mutta hän lähti siitä polulta äsken meitä ennen, eli ton verran oli nopeampi tulla suoraan siitä suon halki, toi ihan viimeinenkin oikaisu. Nähtiin ihan mukavasti semmoinen 10 sekuntia, 15 sekuntia varmaan aikaeroa. No nyt ollaan tämän mäkialueen päädyssä ja tuolla edessäpäin näkyykin jo sitten se seuraava mäkialue, jonka oikealla puolella pitäisi olla tämä kivi. Ja sinne menee nähtävästi toinen suunnistaja, tuommoinen punainen paita tai punertava paita näyttää olevan siellä edessäpäin. Ja täältä näen nyt sitten katseella jo vähän hamuilin, että näkyykö sitä kiveä. Mulla itse asiassa oli niin, että mun piti katsoa tuolta rastin määrittäjästä, onko se jyrkänne vai kivi. Mä eka arvelin, että se voisi olla jyrkänne, mutta sieltä sitten paljastui, että se on kivirasti. Ja näin ollen osasin hakea sitä kiveä sitten. Ja oikein sujuva tuommoinen aloitus tällaiseen niin kuin tapahtumaan tässä. Siellä 37 ja mun mielestä meidän tähän Aaralle starttasi semmoinen reilu 90 suunnistajaa, että tuommoinen tasainen hölköttely, sillä päästiin tuohon suurin piirtein puolivälin hujakoille tai pikkasen paremmalle puolelle. No sitten lähdetäänkin kohti kakkosrastia ja aika nopeasti vilkasin tuota rastiväliä ja se intuitio oli semmoinen, että nyt ei ehkä kannata lähteä kiertelemään, että mä lähden aika suoraan etenemään. Toi suo pikkasen pelotti, että onko se kauhean tukkonen ja semmoinen, että siitä on vaikea mennä. Mutta nyt kun mä sitä vähän katsella tähyilin tonne eteenpäin, niin siitä oli itse asiassa yllättävän hyvä mennä. Ja näin ollen mä ajattelin, että mennään vaan siitä ihan suoraviivaisesti yli. Mä halusin välttää tonne mäkeen kapuamisen ton suon jälkeen. Mä pikkasen ajattelin, että mä voisin yrittää optimoida sitä kapuamista pienellä viistolla reitinvalinnalla tuolta vasemmalta puolelta. Ja kohta itse asiassa nähdäänkin se, kun mä tuun täältä. No suo alkaa olemaan pikkuhiljaa taakse jäänyttä vaihetta ja nyt tuli tätä vähän tiheämpää aluetta ja nyt tultiin sieltäkin pois, niin osuin mukavasti tuohon polun risteykseen. Tiesin heti, että jahas, nyt ollaan tässä polun risteyksessä, kun polku kääntyi tänne ylöspäin. Hieman koko ajan katselin tonne oikealle, että lähdenkö mä leikkaamaan tuosta ihan rastiväliviivan tuntumasta. Näkyy hyvin, kuinka pää kääntyi, kun mä katsoin sinne. Mutta mulla oli semmoinen tunne, että ehkä mä haen tämmöistä helppoutta ja kattokaa nyt tuota polkua. Tällaiselta polultahan ei niin kuin helposti halua lähteä poiskaan. On niin hyvä kulkunen tämä alusta tässä, että tätä oli kiva mennä eteenpäin. Ja näin ollen mä päätin, että mä juoksen tuohon tietynlaisen mäkimuodon harjanteelle tässä etuoikealla. Nyt nähdään tuossa on tämmöinen nenämäinen harjanne, niin nyt mä vähän kapuan tänne ylöspäin. Pikkasen voin antaa ehkä sapiskaa itselleni siitä, että olisin mä voinut vähän terävämmin rastiväliviivaan nähden leikata. Nyt tuli tämmöinen ehkä tarpeeton koukku tuolta vasemmalta, mutta korkeusasema, se on juuri sopiva. Tiesin tismalleen missä ollaan. Tässä oli näitä kivikkoja, pystyin niitäkin tuosta näkemään ja nyt tuolla edessäpäin näkyy toi seuraava hyvin matalapiirteinen tasanne, minkä päälle mä tässä kapuan. Tässä oli se hyvä puoli, että mä sain tosi hyvän sijaintitiedon näistä kohteista. Ja tämän jälkeen nähdään, että maaston muoto pikkasen laskee tuolla karttapalan takana. Ja nyt mä lähden seuraamaan vaan tätä korkeuskäyrää. Ja tämän korkeuskäyrän pitäisi johtaa mut suoraan sille rastipisteen alueelle. Ja ennen kaikkea huomataan se, että tuolla on tuommoista vähän peitteisempää vihreää tuolla etuvasemmalla. Näkyy ehkä vähän huonommin ton karttapalan takaa. Mutta mä pystyin sen sieltä niin kuin havainnoimaan. Ja tuolla edessäpäin, missä tämä punapaitainenkin kaveri menee, niin hyvin samaan suuntaan oli oma liikesuunta tässä. Ja ennen kaikkea katsoin kompassista nyt, että
pystyn sitten seuraamaan tätä rinnettä oikealla tavalla. Täältä näin sitten katoin, että jahas, tuossa nyt näyttää siltä, että ollaan saavuttamassa jonkinlaista tämmöistä tasannetta tuossa, että rasti todennäköisemmin on tuossa aika lailla suoraan edessäpäin ja vähän yritin tähyillä, että näkyykö sitä lippua tässä. Pieni avokallio läntti se pitäisi olla. Mä en ihan nähnyt siitä kartan tulosteesta, että onko se pieni suo vai mikä se piste on, mutta se olikin avokallio. Ja no siinähän se lippu itse asiassa tuli suoraan vastaan sitten. Eli oikein mukava rastinotto siihen kakkosrastille. No ratamestarin vaativat rastivälit jatkuu. Kakkos-kolmosväli. Aika semmonen, mun mielestä siinä on monta semmoista elementtiä, mistä hyvä rastiväli muodostuu. Siinä on erilaisia maastonosia ja sitten on ehkä semmoisia tiettyjä kohteita, mitä voi suunnistaja hyvin suunnistamalla havaita sieltä. Tässä tapauksessa nyt on tuo poikittainen tie tai kärrypolku on aika selkeä kohteena. Se on sellainen, että se kannattaa sieltä ehdottomasti poimia sillä tavalla, että tietäisi suurin piirtein missä kohtaa mennään, kun sen ylittää. Ja näin ollen tämä alkupätkä, tämä oli enemmänkin sellaista, että katsoin kompassisuunnalla, että lähdetään oikeaan suuntaan ja pyrin löytämään vaan semmoisia hyvin juostavia tai edettäviä väyliä. Ja tässä nähdään, että tämä vihreällä merkattu alue on pikkasen peitteisempää tämmöistä mäntymetsikköä, jossa on aika tiheästi kasvanut näitä mäntyjä ja jonkin verran on ruvennut puut kuivumaan ja kaatuilemaan siinä. No, nyt tulin tähän kärrypolulle ja päätinkin, että mä juoksen tuohon mutkaan, missä näkyy tommosia kiviä kärrypolun vasemmalla puolella. Mä ajattelin, että mä saan siitä semmoisen hyvän sijaintitiedon ennen kuin mä lähden sukeltamaan sitten seuraavaa tiheikköä läpi. Ja siellä on sitten tommonen kuvioraja suon vieressä. Mä arvelen, että se on tosi helposti nähtävissä ja näin ollen sieltä sitten pystyn aika hyvin saamaan sen sijaintitiedon ennen kuin lähden sitten tuon viimeisimmän tiheikkoalueen läpi kohti tuota rastimäkeä, jonka takana tuo jyrkänne sijaitsee. Täältä näin sitten edelleen aika tämmöistä tiheäpiirteistä männikköä tuli mentyä. Löytyi kuitenkin ihan kohtuullisia peuran polkuja tai semmoisia, että täällä varmaan sitä, jos ei niin paljon ulkoilijoita, niin ainakin jonkin verran sitä riistaa on, mikä sitten on tietynlaisiin maastonosiin saattanut jonkinlaisia painaumia aiheuttaa. Ja täältä mun mielestä mä löysin aika hyvin ton yhden pitkulaisen kumparin muodon. Tästä näin noustaan tätä kumparin muotoa ylöspäin ja näin kun tullaan, niin edessäpäin alkaa näkyä vähän jo tuommoista kallioisempaa kohtaa ja korkeampaa puustoa. Siellähän näkyykin sitten tämä kuvioraja. Nyt tähyili vähän, että aika hyvän näköinen toi suon puolellakin toi maapohja, että pudottelin tähän ihan kuviorajan tuntumaan sitten. GPS-pallura menee tuossa nyt suurin piirtein kuviorajan tuntumassa, mutta nyt tässä ollaan oikeasti jo vähän täällä suon puolella. Aika hyvä tässä mennä ja mietin, että kuinkahan tiheä toi kaikista tihein suopohjukka tuossa kuviorajan takana on suoraan edessä, että lähdenkö mä sitä kiertelemään. No en lähtenyt kiertelemään, katsoin vaan, että kompassissa suunta on kunnossa ja etenen eteenpäin ja nythän me jo nähdäänkin, että tuolla edessäpäin maisema avartuu. Mä luulen, että se jäi se tihein alue tuohon oikealle puolelle ja edessä on sitten tuo mäkialue, minkä vierestä sitten halutaan löytää sopiva väylä, joka nousee sitten sinne mäen taakse, että sitten sieltä voi pudottautua sille jyrkänteelle, mikä on siellä yllättävän korkealla rinteessä. Tämä oli tämmöinen tietynlainen mäkien välikkö. Tuossa oli tommonen kohta, minkä ohi tuli mentyä ja siitä oli helppo havaita, missä kohtaa ollaan. Ja nyt mä luin tuossa, että siinä on 2 jyrkännettä, onko se ylempi vai alempi. Ja se näytti olevan se alempi. Ja mä arvelin, että sen kyllä tässä jossain aika pian pitäisi olla, että nyt vaan yritetään löytää se paikka, missä se on. Ja se rasti on tässä suoraan mun alapuolella. Pudottauduin tästä, menin istumaan jyrkänteelle ja pudottauduin alas tästä ja sieltä hakemaan leima. Tämmöisenä polvivaivaisena tuli vähän huonosti tuo alastulo, enemmän toisen jalan varaa ja tuntuu, että siinä välilevytkin oikein ryskää, kun siellä vähän huonosti laskeudun alaspäin, mutta ei se mitään. Saatiin hyvin leima sieltä haettua ja sitten lähdetäänkin jo kohti 4. rastia. 4. rasti onkin jo vähän erityylisessä maastonosassa. Tulee ehkä enemmän tämmöistä korkeuseroa ja varsin kallioisia mäkimuotoja, joita lähdetään nyt sitten etenemään. Ja
Mä yritin lähinnä katseella hakea, että mistä kohtaa löytyy semmoisia hyvin juostavia väyliä. Päätin juosta hieman rastiväliviivan vasemmalta puolelta. Mä ensin katsoin, että meneekö mä tuolla rinteessä alhaalla. Se olisi ollut ihan hyvä vaihtoehto. Mutta sitten se tuntui siltä, että tämä reitti alkoi vetämään mua puolesta tänne vasemmalle rinteeseen. Ja tuossa oli aika iso muurahaispesä. Mä itse asiassa katsoin, että onkohan se kartassa. Oli ehkä jäänyt tämmönen Lapland Oweek vaihde päälle, että tarkastetaanpa vielä näkyykö sitäkin, mutta eipä sitä karttaan ollut kuvattu. Ja tässä onkin nyt tämä selkeä avokallion harjanne, mikä tästä voitiin lukea. Ja suoraan edessä näkyy tuommoinen pieni kalliomöykky. Tosi selkeä lukea kartasta, se on suoraan rastiväliviivan kohdalla. Erittäin hyvät kohteet havaita, missä kohtaa ollaan, ja sain niin kuin tismalleen tarkan sijaintitiedon itselleni. Ja nyt löytyy joku peuran polku tästä. Katoin, että jahas, tästähän aika hyvän näköinen polku löytyy, että mennäänpäs vähän matkaa tätä, kun tämä menee suurin piirtein oikeaan suuntaan. Ja täältä lähdetään sitten hivuttautumaan tonne mäkeä ylöspäin. Tässä edelleen meni jonkinlaista pientä, hyvin heikkoa polkun muodostelmaa, ja nyt mä lähdin tätä sitten kapuamaan. Luin karttaa myös tässä kohtaa, että jahas, se on tuolla ihan niin kuin tommosen pitkulaisen kalliomuodon päässä toi rasti. Mä itse asiassa luin kartasta, että se on jyrkänne, mutta nyt kun tässä tarkemmin katsoo, niin sehän onkin pieni notkelma, joka mullekin paljastuu sitten tuolla kohta. Ja nyt kun mä tulin tähän päälle, kohta nähdään mulla pää pyörii, mä halusin varmistaa, että eihän se vaan ole tässä se muoto vielä. Katon tonne oikealle kohtapuoliin. Siinä näkyy toi jyrkänne. Ei tietenkään se tässä vielä ollut, vaan vielä mennään ehkä 50 metriä eteenpäin. Ja no, sieltähän se löytyykin. Se taitaakin olla mun rasti, vaikka se jyrkänne ei ollutkaan. Ja siitä leima talteen. Oikein mukava rastiväli. Ja nythän ollaankin täällä ihan todella upealla erämaisella osalla. Lähellä sitä Suolikasjärven rantoja täällä jo lähestytään. Ja nyt sitten mennään tuommoinen seuraava varsin lyhyt rastiväli taas. Aikamoista korkeuseroa. Nähdään hyvin toi seuraava mäkialue, mikä tuossa näkyy. Pitää ensin mennä vähän matkaa alaspäin. Ja sen jälkeen ei oikein ole järkeä kiertää tuota mäkialuetta, vaan on melkein vaan syytä sitten kavuta sopivasta paikasta tämä mäki ylös. Näin ollen sitten päädyin siihen, että tästä voisin mennä ylöspäin ja sitten edetä vaan ton mäkialueen poikki. Ja sieltä sitten laskeudutaan taas tuonne seuraavalle alueelle, missä toi seuraava mäki sijaitsee. Täältä näin sitten hivuttaudun ylöspäin. Polvi ei tässä vaiheessa juurikaan vaivannut, mutta vauhti oli ehkä vähän semmoinen maltillisempi. Siinä tuntuu olevan semmoinen tilanne, että se ei välttämättä niin kuin levossakaan aina tunnu, mutta sitten kun lähtee liikkumaan, niin saa olla vähän tarkkana, että jossain vaiheessa se alkaa vähän niin kuin ilmoittelemaan itsestään enemmän. Ja rauhallisesti kun meni, niin se oli ihan kohtuullinen tässä. Kohta tulee hauska kohtaaminen. Mä vähän mykistän tämän mun selostuksen, niin kuulette, mitä siellä sanotaan oikein sitten vastaantulijan toimesta. No niin, päästäänkö videolle? Kyllä. Tsemppiä. Näin saatiin sieltä selkeästikin kanavan katsojan oma terveydestä, päästäänkö sitä oikein videolle, ja kyllähän sitä oikein päästiinkin sitten. Mukavia kohtaamisia maastonkin puolella ja ennen kaikkea tuolla kisapaikalla. Tosi hauskoja turinoita on ollut teidän kanssa käydä, ja kiitos siitä kaikille. Ne aina tuo semmoista pientä hauskuutta itsellekin tuolla kisapaikoilla, ja onhan se ollut hieno kuulla, että niin moni on näistä tykännyt ja saanut jotain irti, että nämä on kuitenkin lähtökohtaisesti ollut sitä niin kuin omaa innokkuutta varten tallentanut alun perin näitä, ja siitä sitten on niin kuin edennyt sillä tavalla, että moni muukin on tykästynyt näihin ja löytänyt aina jotain semmoisia uusia juttuja, mitä voi kokeilla itsekin ehkä suunnistuksessa. No, sieltä sitten päästiinkin tuohon äskeiselle rastille aika mukavasti ja jatketaan edelleen tällä varsin miellyttävällä maaston osalla. Tuossa näytti olevan niin hyvän näköinen väylä tonne etuvasemmalle, että mun lähtösuuntakin oli pikkasen terävähkö tonne vasemmalle puolelle. Mä aika nopeasti päätin, että mä yritän hakeutua tonne rastiväliviivan vasemmalla puolella olevaan jonkinlaiseen kanjoniin tai tommoseen niin kuin mäkien välikköön. Ja kävi ehkä niin, että mä en tajunnut itsekään, kuinka jyrkästi mä käänsin tuossa maaston puolella
Tässä oli niin hyvä, mun ei tarvinnut nousta yhtään. Mä pääsin tosi hyvin näitä mäkimuotojen vierestä menemään ja näin ollen pääsin sitten tänne alueelle, mitä mä tavoittelinkin. Jälkiviisana olisin voinut ehkä todeta, että mä olisin pikkasen terävämmin voinut kuitenkin leikata Olisin lähtenyt vaan viistämällä noita muutamia tommosia pienialaisia mäkimuotoja ja tavoitellut isoa mäkeä, joka tuolla oikeallakin näkyy tällä hetkellä. No, mulla oli selkeä tieto. Etuvasemmalla näkyy toi mäen rinne ja etuoikealla näkyy toi toinen kapeampi mäkimuoto, niin tässä välillähän tämä väylä menee ja tätä pitkin oli erittäin helppo mennä ja tämä oli hyvä kulkuinen. Suosittelen just tämmöisiä väyliä, mitä kannattaa yrittää hakea täältä, koska silloin pääsee mukavasti yksinkertaistamaan sitä omaa suunnistamista ja se antaa ennen kaikkea varmuuden siihen tekemiseen. Mun ei paljon tarvinnut lukea karttaa tällä välillä. Nyt mä vaan ehkä paneuduin siihen, että mitä sitten tämän helpon osuuden jälkeen tulee ja pystyin lukemaan sen, että tämä oikeastaan johtaa mut tuohon tietynlaisen mäkialueen päätyyn ja sitten sen etuvasemmalla pitäisi olla yksittäinen mäki, jonka takana tämä rastipiste sijaitsee ja täältä nyt sitten jo tähyilin vähän tuonne etuvasemmalle, että näkyykö siellä sitä mäen muotoa ja kyllähän se pikkuhiljaa näyttäisi siltä, että tuolla jossain se mäen rinne rupesi nousemaan. Tähän oli syntynyt myös aika selkeä polku tähän kohtaan. Mentiin muutama 10 metriä sitä polkua pitkin ja sitten lähdinkin jo korjaamaan tonne pienelle mäkialueelle. Kohta mä tähyilen tonne vasemmalle, että näekö mä isoa kiveä, mikä on tuohon karttaan merkattu. Mä en saanut siihen näköhavaintoa, mutta sitten mä näen ton toisen kiven tuossa etuoikealla ja siitä mä sain sijaintitiedon, että rastin pitäisi olla ihan sen vieressä tuossa etuoikealla. Nyt vähän jo tähyilin ja sieltähän se lippu tulikin jo näkyviin mukavasti. Ei muuta kuin leima talteen taas ja sitten lähdetäänkin kohti seuraavaa väliä. Havistuksen lyhkäisempi väli, tämä seiskaväli, jahka saadaan se tuosta näkyville. Aika tuommoinen ikävän näköinen rastipiste keskellä tiheikköä, jonkinlainen pieni nenän kärki siellä. Näytti siltä, että toi on pakko toi puolivälissä oleva mäkialue ylittää. Ja tämä rastimäki, mistä mä nyt lähdin, niin mä päätin pudottaa heti tänne suolle, koska sieltä mäkialueelta piti pudottaa joka tapauksessa, että mä olisin voinut tulla vähän suoraviivaisemmin tohon, mutta oli niin hyvä kulkunen tää suo, että en katunut tätä valintaa ja tuolla edessä näkyykin jo tommonen kallioseinämä. Jostain pitäisi löytää semmonen väylä, mistä pääsee siitä ylös. Nyt ei muuta kuin vaan tohon ja onneksi oli nastarit jalassa, koska tässä kun otti semmoista varovaista kävelyaskellusta, niin niillä oli sen verran pitoa, että ei sammaleetkaan liikkunut, vaan pystyin hivuttautumaan ton kallion ylös ja nyt katsoin, että miten toi mäkialue tuossa edessä oikein meneekään, että se on tuossa etuoikealla, mistä mun pitäisi leikata tää mäen muoto niin, että pääsin sitten pikkuhiljaa pudottautumaan sinne seuraavaan notkelmaan, missä tämä tiheikköaluekin sitten sijaitsee. Ja täältä näin aika kivasti löytyi väylä, mistä lähdin pudottelemaan sitten tänne rinteeseen. Ja tämä oli jännä juttu, tässä oli yllättävän semmoista tukkosta ja kivikkoista kohtaa tässä kohtapuoliin. Se jotenkin, ei se nyt ehkä näytä tästä videolta, mutta sen huomasi vaan jaloissa, että näköjään olin tottunut niin hyvään tässä alkuvaiheessa rataa ja heti kun tuli pari tuommoista pientä epätasaisuutta, niin alkoi tuntua, että onpas täällä vähän tukkosta. No, nyt tultiin tähän, oli karttaankin piirretty pieni polun pätkä. Se oli hyvin havaittavissa tuossa maastossa ja nyt sitten iskostin itselleni päähän sen, että tästä kun lähtee leikkaamaan tuonne rastia kohti, niin tässä on ihan pummin mahdollisuudet, eli nyt mennään kompassilla suoraan ja katoin oikein kuntoon sen levykompassin suunnan. Ja nyt lähdin sitten vaan etenemään ja halusin luottaa siihen, että tarkasti kun mennään tänne tiheikköön, niin kyllä se sieltä se rastipistekin sitten tulee vastaan. Ja olipahan aika paljon puita kaatuneena tässä, oikein semmoinen peitteinen, niin kuin karttaankin. Tämä oli merkattu ihan tumman vihreällä. Nyt vähän jo tähyilin tuossa karttaa, että vähän eteenpäin vielä, niin kyllä se rasti sieltä pitäisi tulla. Ja no, sieltähän se lippu tuleekin mukavasti vastaan ja oikein tasasta suorittamista. Tämä radan alkupuolisko varsinkin ja mun mielestä vauhtikin on pysynyt aika lailla samana. Nyt on siellä niin kuin
vielä paremmassa kolmanneksessa tällä hetkellä. Oliko sija 25 tuossa äsken, eli tämä on ollut tämmöistä, ei mitään vauhdin hurmaa, mutta ihan semmoista tehokasta ja sujuvaa suunnistamista. Sitten on taas aika lyhkäinen väli. Jälleen ollaan kapuamassa tuommoinen isompi mäenmuoto yli ja tässä vähän tähyilen, että mistä kohtaa kannattaa mennä, ettei ole tämmöisiä kaatuneita puita tai muita hidastavia elementtejä. Tästä näytti löytyvän ihan hyvä väylä ylöspäin. Edessä näkyy tuommoinen kaatunut puu. Päätin mennä sen vasemmalta puolelta ja mielessäni mietiskelin tässä, että tosta kun ryömis alta, niin kuinka huono tuuri pitäisi olla, että se romahtaisi alas siitä se puu, että en sitten ryöminyt. Ajattelin, että varmaan silleenkin voi joskus käydä, jos lähtee vielä sopivasta kohdasta menemään ja joku tuommoinen laho puurunko, niin siinä voi vielä oikein huono tuuri käydä kohdalle. Mutta täältä nyt sitten pikkuhiljaa hivuttaudun tätä mäenrinnettä ylöspäin ja hieman lueskelin myös tuota rastipistettä, että näyttäisi olevan niin kuin useampi jyrkänne tuossa. Mä en huomannut, että siinä on tommoinen jyrkänne, jonkinlainen jyrkänne mutka, missä se rasti sijaitsee. Mä ajattelin vaan, että siinä on niin kuin monta pientä jyrkännettä vierekkäin, kun sitä karttaa vähän tuosta tähyilin. Ja katsoin sen, että siinä on tommoinen aika korkea kalliokohta just vasemmalla puolella, jolloin sen kun mä ohitan sen huipun hieman oikealta puolelta, niin silloin mun pitäisi olla aika hyvällä linjalla tuohon rastinottoon nähden. Ja tässä joutui vähän jo kävelemään. Huomasin, että nyt alkoi tuntua se huono kunto, mitä tässä kesällä on kerryttänyt tuolla, kun on pitänyt vähän liikuntataukoa. Ja sitten B, myöskin ehkä se, että polvikin oli vähän semmoinen, että se ei tässä nyt viitti hirveästi rehkiä. Ja nyt se korkein kohta jäi tähän takavasemmalle ja katselin, että tässä kohtaa pitäisi se rastin suurin piirtein olla. Ja itse asiassa tuossahan se lippu onkin. Eli nyt kun vaan maltto katsoo alas, niin sieltä se löytyi ja haetaan sieltäkin leima talteen. Ja tässä katoin karttaa 2-3 sekuntia ja päätin, että mä kapuan sen saman jyrkänteen takaisin ylös ja menen tuolle polulle, mikä menee tuolla kallioharjanteen päällä. Mä olin mennyt sen polun yli tuossa hieman ennen äskeistä rastia. Mä en sitä oikeastaan noteerannut, mutta nyt mä ajattelin, että tämä ei välttämättä ole huono vaihtoehto. Ja näin pääsee sitten tuommoista helppokulkusta alustaa pitkin etenemään ison osuuden tästä rastivälistä. Mutta itse asiassa nyt sitten kun tullaan tuonne rastille, niin huomataan mun rastiväliajoista, että mä luulen, että pikkasen suoraviivaisempi linja olisi ollut parempi. Eli ehkä tälle polulle tulo oli tämmöistä liiallista varmistelua. Jälleen kerran ehkä jossain yösuunnistuksessa tämmöinen voisi olla ihan paikallaan. Mutta koska tuo kallioalue tuossa vasemmallakin oli niin hyvää, niin siitä olisi voinut ihan aika suoraviivasti kuitenkin edetä tämänkin rastivälin. Eli jälleen kerran se toteamus, että suora reitti olisi ollut varmasti nopein tässä. Tässä oli kuitenkin kiva mennä ja ehkä se oli semmoinen hyvän mielen toteutus täältä polkua pitkin, jota nyt tässä itse pääsee harrastamaan. Rupesin katsomaan tässä vähän, että missä kohtaa mun kannattaa sitten vaihtaa täältä harjanteelta tonne seuraavalle rastiharjanteelle, joka on tuolla etuvasemmalla. Ja ajattelinkin, että tosta etuvasemmalle voisi olla kohta hyvä kaartaa, että ei viitti turhan pitkään täällä lähteä pudottelemaan tonne alas, koska mun pitäisi sieltä nousta. Ja tuolle rastille kannattaa ehdottomasti lähestyä ton rastimuodon vasenta reunaa. Silloin on todennäköistä, että ei tule juoksemaan ohi siitä jyrkänteestä. Tästä näin tämän pienen suokaistaleen poikki. Edessä näkyykin jo toi avokallion muoto. Hyvin selkeä havaita. Tässä ei oikeastaan niin kuin virheen mahdollisuutta kauhean helposti ole ilmassa, koska täältä kun katsoo tuonne rastille päin, niin pitäisi näkyä tuolla toi pieni jyrkänne ja kallio jo edessä oikealla. Ja sitten käytännössä tätä pitkin vaan, kun edetään tämän suon reunan ja tämän jonkinlaisen vaatimattoman käyrämuodon tuntumassa, niin rastin pitäisi tulla sieltä vastaan. Tässä mä kohta rupean vähän tähyilemään taaksepäin, että eihän se rasti vaan ollut missään nimessä tuolla, kun edessä ei näkynyt semmoista jyrkännemuotoa ja nämä kaatuneet puut hieman sen peittivät tuossa. Mä kierrän tämmöistä yhtä kaatunutta mäntyä tässä. Mennään täältä männyn päästä, koska mä näen, että se lippu onkin sen takana täällä juurakossa. Ja varsin piilossa toi rastilippu. Ihan hyvä pisteenä, varsin vaatimaton pikku jyrkänne. Siinä mä ehkä jäin
jäin varmaan tuolla mun reitinvalinnalla semmoisen 15 sekuntia sille omalle suoremmalle reitinvalintavaihtoehdolle. Ei mikään iso ero, mutta kuitenkin semmoinen pieni, mikä sitten kumuloituu aina kokonaissuoritukseen. Sitten onkin vuorossa 10 rasti. Vähän pidempi väli. Olisiko tämä yksi niistä pisimmistä väleistä tällä radalla? Ja ai, kattokaapa vähän minkälaista maastoa luvassa. Tuommoisia kivoja avokallioalueita. Tuosta voisi ehkä niin kuin suurpiirteisesti katsoa, että siinä on tuommoinen jonkinlainen notkelma muoto suurin piirtein rastiväliviivan tuntumassa. Sitten ennen rastia on tuommoinen mäkialue, joka kannattaisi ehkä ylittää. Ja sitten taas rastiväliviivan vasemmalla puolella on oma laakea iso mäkialue. Ja taas rastiväliviivan oikealla puolella tuommoinen pitkulainen mäkialue, joka loppuu puoliväliin rastiväliä. Mä aika nopeasti intuitiivisesti valitsin ton rastiväliviivan vasemman puolen reitin valinnan. Mä ajattelin, että silloin mulla on hyvä varmuus edetä tuommoista valkoista ja avokalliometsikkoaluetta pitkin. Ja sitten mä pystyisin sieltä leikkaamaan lähempänä rastia. Ehkä ton niin kun on 1/3 rastivälistä jäljellä, niin siellä on tuommoinen isompi kampajyrkänne suoraan tuossa rastiväliviivan kohdalla, niin sen vierestä voisi olla hyvä yrittää leikata tonne rastille päin. Ja täällä vasemmalla meni myös tämmöinen pieni polku. Oli aika kiva tulla tähän järven rantaan ja hölkötellä vähän tässä polulla. Ja tein tässä vähän valintaa, että kyllä mä luulen, että mä nyt etsiydyn tuommoiselle avokalliojonolle, mikä nyt tässä seuraavan 30 metrin päästä alkaa. Eli tuolla etuoikealla näkyy jo vähän tuommoista avokalliomuotoa. Sille on aika kiva nousta ja kohta huomataan, tämä on täysin todella hyvin havaittavissa tuolta maastosta. Nähdään pitkälle ja kyllähän tämmöistä kelpaa jolkotella menemään. Nyt me nähdään tonne varmaan 150 metriä eteenpäin, ehkä 200 metriä eteenpäin. Tiedetään tarkalleen, minne me halutaan mennä ja pyritään vaan löytämään semmoisia pieniä mikroreitin valintoja, mitkä tekee tästä meidän etenemisestä niin kuin siihen omaan kuntotasoon nähden mukavan tehokasta. Mun kannalta se oli niin, että aina kun löytyi tämmöistä hyvin juostavaa kohtaa, niin tässä oli tosi helppo mennä ja kattokaapa nyt tuota reittiä. Tämähän on melkein kuin olisi siellä veteraanien MM-kisoissa edeltävällä viikolla, kun oli se viimeinen pitkän matkan kilpailu, niin tässä on jotain samaa kyllä tässä maaston osassa. Tuossa näkyy edessä tuommoinen pieni laakea avokalliokukkula. Päätin mennä sen oikealta puolelta tässä ja nyt kartasta katsomalla huomataan, että siinä on tuommoinen pieni notkelma-alue. Mä halusin siitä leikata sitten sen poikki ja jatkaa tässä loivapiirteisen mäkimuodon oikeassa reunassa etenemistä. Tänään itse asiassa kaikista nopein tällä A-radalla oli taas Helsingin suunnisteen Einari Heinaro, mikä usein on täällä varsin napakoita aikoja juossut näillä A-radoilla ja on ihan Suomen kärkipään menijöitä muutenkin täällä yleisessä sarjassa, niin hän oli nopein ja jutteli hänen kanssaan tuossa maalissa, niin hän kertokin, että hän oli lähtenyt aika suoraviivasti etenemään ja valitteli myös sitä, että tuossa oli hieman peitteessä toi rastiväliviivan tuntumassa, niin kuin kartassakin on tuommoista vähän tiheikköisempää aluetta. Eli uskon, että se oli ihan hyvä väylä täältä vasemmalta puolelta rastiväliviivaa tulla. Tokikin kannattaa aina miettiä, että ei liian kauas karkaa tuosta rastiväliviivan tuntumasta, koska tässä se maasto on sen verran hyvä kulkuista, että siinä ei ehkä suoranaisesti mitään merkittäviä voittoja saavuta sillä, että kerryttää lisämatkaa tuolta vasemmalta. Tuossa mun piti pyyhkiä vähän hihaa mun kasvoja, kun alkoi olemaan aika hiostava toi sää tuolla ja vaikka mulla on hikinauha päässä, niin toi kamera on siinä hikinauhan päällä, niin tuntui, että rupesi hiki valumaan silmiin ja piti aina noita kiskoa suunspaidan hihoja. Lyhythihainen suunspaita, niin hihojen kiskominen on aavistuksen hankalampaa, niin täytyy yrittää niitä vähän niin kuin pyyhkiä hikiä pois tossa, että sen takia tuossa käsi oli erikoisesti näkyvillä äsken. Taitaa tulla vielä muutamaan kertaan tässä suorituksen loppupuolella, että se on kun käyttää piilolinssejä suunnistamisessa, niin sitten jos menee tuommoista hikeä silmään, niin sekään ei ole kauhean miellyttävä tunne ja sitten kartanluku vaikeutuu. Nyt on tosi selkeä paikka, kattokaapa tuonne eteenpäin, näkyy tuommoinen kivenmurkula tuossa
avokalliolla ja etuoikealla näkyy toi iso jyrkänne, jonka ohi nyt sitten on tarkoitus mennä tästä. Ja näin nyt mä hyppään tänne suonotkelmaan. Mä haluan vaihtaa tämän notkelman puolta, missä mä liikun, ja kavuta pikkuhiljaa tonne rinnettä ylöspäin. Tarkoitus on viistää tuosta aika lailla rastiväliviivan tuntumassa ja sieltä sitten lähestyä näin 10 rastia. Tässä oli erittäin hyvä kulkusta tämä maaston osa. Koko ajan vaan yrittää etsiä semmoisia pieniä helpottavia mikroreitinvalintoja. Katsoa, että mistä kohtaa kannattaa mennä. Kuitenkin pitää mielessä sen, että minne on itse menossa näin niin kuin seuraavan 100 metrin aikana. Ja mulla se oli se kompassisuunta tiedossa ja suurin piirtein tonne mäen rinteeseen tarkoitus nousta. Kohta nähdään itse asiassa semmoinen hauska juttu. Tuolla edessä näkyy semmoinen kivi. Mä sain siitä kohta näköhavainnon. Tuolla se näkyy ja kohta menen sen ohi. Niin se on suoraan toi kivi, mikä on tuossa rastiväliviivalla. Rastiväliviivaan itse asiassa ratamestari on leikannutkin sen siitä. Eli se oli helppo poimia. Välillä aina sitten ratamestarityöskentelyssä voi olla, että leikataan hieman rastiväliviivaa tai noita rastiympyröitä, jos siinä on jotain semmoisia kohteita, jonka se voisi se rastiympyrä tai rastiväliviiva peittää. Ja tässä tapauksessa nyt siitä oli ihan selkeä apu, että se oli leikattu se rastiväliviiva, niin pystyi sen poimimaan sen kivikohteen siitä. Tämä avokallio on tässä aika helppo lukea. Tiesin tarkalleen, missä kohtaa mennään, ja nyt pyörittelin sitten kompassia tässä silleen, että varmistin, että mulla on semmoinen hyvä hyökkäyssuunta tonne rastiympyrää kohden, ja sinne menee itse asiassa tuossa rastiväliviivan kohdalla menee muutamia tommosia kivimuotoja. Mä en halunnut niitä yksittäisenä lukea, mutta mä halusin katsoa, että näenkö mä ne tästä, ja kyllähän niitä tuossa näkyy. Niitä näkyy tolleen, että sain siitä aika hyvän suuntiman sitten sinne rastia kohden, ja vähän pelkäsin, että kuinka tiheä on toi notkelma tai tiheikko alue, jos on tommonen suo vieressä, missä se kivi sijaitsee. Mutta nyt mä näin jo rastipisteen. Mä sain sitten ensimmäisen näköhavainnon äsken, kun mä tähyilin tuonne alaspäin, ja näin ollen olikin aika helppo tulla täältä sitten rastia kohden, kun ties, että siellähän se jo onkin. Tää ei ollut kauhean peitteinen tää tiheikko kohta tässä vaiheessa. Näin päästiin rastille ja saatiin leima siitä. Kohta kun saadaan seuraava rastiväli näkyville, niin huomataankin, että mä lähdin aika nopeasti aika lailla rastiväliviivan suuntaisesti etenemään. Jälleen hieman pidempi väli. Tarjottaisiin pari reitinvalintavaihtoehtoa. Olisin voinut lähteä vähän viistämään etuvasemmalle tonne kärrypolkua kohti. Mutta koska tuossa oli semmoinen niin hyvä kulkunen peuran polku tai suunnistajien polku muotoutunut tähän, niin päätin sitten kuitenkin lähteä etenemään tästä hieman suoraviivaisemmin mäkien välikköön ja tuommoista pientä suota kohti. Mä ajattelin, että siitä mä leikkaan sitten aika lailla suoraan tonne kärrypolulle, mikä on tuolla edessäpäin. Ja mun tarkoitus on kuitenkin käyttää sitä kärrypolkua vähän matkaa ennen kuin mä sitten leikkaan tuolle hyvin laajalle avokallio mäkialueelle, jonka takana toi kivirasti sijaitsee. Tää oli mun mielestä ihan hyvä reitti tulla täältä ylöspäin, ja olisi se voinut olla ihan mahdollinen ajatus kyllä lähteä viistämään tuonne etuvasemmallekin. Tässä se tapahtui tämmöisenä niin kuin intuitiivisena valintana mulle, että mennään aika lailla lyhyintä reittiä, joka kuitenkin näytti houkuttelevalta. Tässä kohtaa muistan ajatelleeni, että mistähän kumman syystä tuli mieleen Kauhava ja Lakia Jukola, kun tamppasin menemään. Tässä oli tämmöistä jotain juolukan varpua ja muuta aika paljon. Katsotaan, joudunko ottamaan vielä kävelyaskeleekin tässä. Kyllä, muutama kävelyaskel ja hien pyyhintä taas. Saadaan suojattua taakse tästä ja lähdetään pudottelemaan sitten kohti sitä kärrypolkua. Mä yritin vähän jo tähyillä, että näenkö mä sitä kärrypolkua tuossa edessä. En saanut siihen näköhavaintoa. Mä olin ehkä pikkasen kummissani, että ei kai tässä vaan käy silleen, että mä menen sen kärrypolun oikealle puolelle ja vieläkään ei näy sitä kärrypolkua. Mä ihmettelin, että mitäs tää nyt oikein onkaan, ja sukellaan tämmöiseen varsin peitteeseen paikkaan, ja sit mä näen, että se on tämän tiheikkoalueen sisällä menee toi kärrypolku. Se oli yllättävän peitteinen toi kärrypolun reuna, ja tuolta tuli nyt toi polku oikealta, mikä olisi itse asiassa pitänyt nähdä, jos mä olisin mennyt liikaa oikealle. Aika hauska tämmönen peitteinen
kärrypolku molemmilla puolella tuommoista tiheikköä ja tässä kohtaa mennään nyt erittäin rauhallista hölköttelyä eteenpäin. Oli aika mukava mennä tässä, varsinkin kun ei ollut juurikaan korkeuseroja ja polvikaan ei tuntunut enää kauhean niin kuin nautinnolliselta, mutta kuitenkin tässä kun meni rauhassa, niin ei se siinä niin kuin pahemmin itsestään ilmoitellut. Tein tässä vähän semmoista pohdiskelua, että mistä kohtaa mä nyt menen ja tässä on hauska, kartassa näyttää, että tuossa menisi joku toinen tie tuossa vasemmalla puolella, mutta se onkin iso jyrkänne. Mä eka luin, että tässä menee niin kuin rinnakkain kaksi tuommoista kärrypolkua ja sitten vähän matkaa jotain niin kuin isompaa tieuraa, mutta se oli tosiaan ihan valtava jyrkänne, mikä siihen on piirretty ja ei kannattanut lähteä yrittämään sitä tietä juosta. No, nyt mennään kärrypolkua eteenpäin ja loivaa mäkeä ylöspäin tässä. Mietin, että koska mun kannattaa lähteä leikkaamaan tuonne rastille päin ja jälleen kerran tuli tämmöinen niin kuin hyvän kulkualustan imu. Mä en heti halunnut lähteä tästä ja mä ajattelin, että mennään nyt tuohon ihan tasaiselle alueelle ja leikataan sitten tuonne Avokalliomäkeen ja tavoitellaan tuota yhtä suota, mikä siellä on, että sitten mä voin siitä saada varman sijainnitiedon, missä mä oon. Ja näin sitten lopulta sitten päätin, että nyt on aika lähteä tavoittelemaan tuota Avokalliomäki-aluetta. Käänsin kompassista suunnan. Sain siitä varman tiedon, että mihin suuntaan mun täytyy edetä. Ja tuolla edessäpäin tähyilinkin jo, että siellähän näkyykin jo vähän noita avokallioita, että nyt sitten vaan on aika tärkeää yrittää saada selkoset siitä, että missä kohtaa ollaan tuolla Avokalliomäellä, kun lähestytään sitä rastia. Ja täältä näin sitten lähdin hivuttautumaan tonne kallioalueelle. Mä ajattelin, että mä menen sen suon oikealta puolelta, ja mä en vielä nähnyt sitä suota. Kohta mä tähyilen tonne vasemmalle, että eikä se suo vaan nyt jää tonne vasemmalle, että mä oon niin kuin liikaa oikealla. Mutta ei näkynyt suota siellä vasemmalla. Ei vieläkään näkynyt sitä suota vasemmalla, kun mä katoin tonne. Ja nyt itse asiassa, kun mä nousen tähän kalliolle, niin mä huomaan, että tuossa edessähän se näyttää olevankin. Että se suo oli täällä yllättävän korkealla. Ja tästä oli helppo mennä sen suon oikeaa laitaa. Tiesin tismalleen, missä kohtaa mennään. Mulle tuli semmoinen hyvä sijaintitieto ja varmuus, missä kohtaa ollaan. Ja oikeastaan mitään muuta mun ei tarvinnut kuin lukea tää suo ja sen takana tommonen pitkulainen kallioharjanne. Mä halusin mennä sen kallioharjanteen päälle ja sen takaa pitäisi itse asiassa nähdä muutamia kiviä. Siinä on tommonen rykelmä kiviä ja mä luulen, että niitä on mahdoton olla näkemättä, jos vaan menee oikeasta kohdasta. Ja se oli mun tavoite, että mä yrittäisin nähdä nyt sen ainakin jonkun niistä kivistä. Ja siinähän on yksi tommonen vähän isompi kivi. Mä ajattelin, että pystyisikö sen sieltä näkemään ja hieman tähyilin tonne eteenpäin, että osuisiko se kohdalle se kivi ja kävi hyvin. Onnistuin näkemään, se jää tuohon oikealle puolelle se kivi juuri äsken. Eli noin tuossa tarkastin vielä tonne oikealle sinne, että siellä se kivi oli. Ja tässä kohtaa mä tein vielä uudestaan kompassiin, pyöritin suuntaa, varmistin, että mulla on varmasti oikea suunta nyt rastille, koska tää on tämmönen hieman laakeapiirteinen tää lähestyminen rastia kohden. Ja mä katsoin, että siinä on yksi kivi rastiympyrässä ennen sitä rastikiveä. Eli mä tähyilin nyt tonne eteenpäin. Kohta nähdään, mun pääkin koko ajan tekee pientä liikettä vasemmalle ja oikealle. Mä yritin tähyillä, että missä on kivi, missä tulee kivi vastaan. Ja no se kivihän tulee suoraan tuolta vastaan. Ja mä en ollut varma, että onko tää nyt se aikaisempi kivi vai se rastikivi. Joten mä halusin katsoa, että eihän tämän takana ole lippua. Ei ole lippua, eli tää on se aikaisempi. Ja missä näkyy se seuraava kivi, mikä on rastikivi. Ja se on tuossa suoraan edessäpäin nyt sitten. Lippu näkyy siellä kuusessa roikkuu. Aika mukavasti tuli tuohon rastille. Jälleen kerran varmasti se fyysinen hajonta oli se suurin itselle tässä, että meno alkaa olemaan pikkasen rauhoittunutta tässä vaiheessa rataa. Ja ennen kaikkea se, että saa tehtyä ehjää ja hyvää suunnistusta, se on jo tässäkin vaiheessa ehkä se kaikista tavoiteltavin asia. Nyt on lyhyt väli. Ollaan taas aika laakeapiirteisellä osiolla. Ensisijainen niin kuin ajatus oli, että mä menen tämän aika suoraan taas. Tuossa on tämmöinen mäkialueinen rastia, että mä voisin mennä sen oikealta puolelta.
Mutta kohta nähdään, mulle tuleekin muutos mun reitin valintaan. Mä näen, että tuossa menee toinen kaveri tuolla ja hetkinen, siinähän on jonkinlainen polku. Ja mä luin aika nopeasti, että tässä on tämmöinen polku ja pitäisikö ottaa helppoutta tähän välille, että mä voisin kiertää polkua tuolta vasemmalta. Ja mä päätinkin, että mä kierrän vasemmalta polkua. Mulla oli hieman hankaluuksia nähdä tää polun risteys tässä. Mä näen, että tuo poikittainen polun muoto tulee kohta vastaan tossa, mutta sitten mä en nähnyt, että mistä se lähtee se seuraava risteys, ja mä tein tämmöisen pienen pikkumutkan tähän polun risteykseen. Mutta miksi mä lähdin täältä vasemmalta? No, se on ehkä hyvä kysymys, ja se voi olla myös tämmöisen niin kuin väsyneen suunnistajan valinta. Mutta se oli myös ehkä ennen kaikkea riskikertoimien laskemista. Eli mä ajattelin, että mä pääsen näin polkua pitkin aika lähelle rastiympyrää, saan varman sijaintitiedon ja pystyn hyökkäämään tuonne tiheikkoalueeseen ehkä pikkasen suuremmalla varmuudella, kun mä pystyisin tekemään tuolta oikealta tai aika suoraan tultaessa. Toki mä olisin kilpailussa mennyt aina suoraan, mutta tässä tapauksessa nyt oli mun mielestä ihan hyvä, kun mä tulin tuota polkua, mä pystyin tekemään kompassilla tarkan suunnan tuolta polulta lähtien. Ja nyt toi GPS taitaa olla pikkasen perässä tai pikkasen vinossa, mutta mä tuun aika hyvin täältä viiva suoraan pitkulaista kumparin muotoa kohden. Ja mä itse asiassa katsoin, että se rasti on siinä kumparin muodolla. Toinen suunnistaja oli tässä kumparin muodolla. Mä katsoin, että missä se lippu nyt tässä oikein onkaan. Ja siinä vaiheessa mä huomaan, että se olikin tommonen pienempi kalliomuoto, joka on tämän pitkulaisen muodon vieressä. Ja nyt hakemaan vaan leima sieltä sitten talteen. Jälleen kerran pikkasen huonompi rastiväliaika tähän. Veikkaisin, että jäin sen ehkä 10-15 sekuntia tuolla reitin valinnalla vaan sen takia, että se oli vähän pidempi tuolta vasemmalta, mutta se oli erittäin helppo suunnistuksellisesti. Sanoisin, että se oli semmoinen yösuunnistajan valinta. Aika mukavaa toteuttamista sieltä. Sitten lähestytäänkin jo, olisiko tämä meillä nyt peräti toiseksi viimeinen rasti. Aika miellyttävän näköinen maastoalue. Tänne väliin aika nopeasti katsoin niin, että lähdetään suoraan etenemään, mennään tuommoisen polun yli ja ennen kaikkea luetaan toi mäkimuoto, mikä jää tuohon oikealle puolelle tällä hetkellä ja sitten kavutaan tuonne laakeaan ison mäkialueeseen, jonka pitäisi johdatella meidät sitten tuonne rastille. Edessä näkyy toi jo laakean mäkialueen kärki. Täältä on aika hyvä hivuttautua pikkuhiljaa ylöspäin. Näin täältä tullaan tällaista mäkialueen reunaa. Aloin olla aika uupunut tässä ja menin todella verkkaista vauhtia. Nyt halusin vaan keskittyä siihen, että yritän löytää semmoisia hyviä sujuvia väyliä tällä välillä ja pääsen sujuvasti tonne rastille. Nyt jos me katsotaan, niin tuolla etuvasemmalla näkyy tommonen pieni kallioläntti. Se oli itse asiassa helppo lukea sieltä. Tiesin, että mä oon nyt sen laakean mäkialueen aika lailla vasemmassa reunassa ja tuolla etuoikealla näkyy nyt sitten toi toinen huippu täältä laakealta mäkialueelta. Tässä oli tämmöistä ihan kartassa valkoista, mutta hieman korkeampaa varvikkoa. Olin pikkasen ehkä uupunut tässä kohtaa. Ajattelin, että se on jännä juttu, että tämmöinen varvikkokin niin tuntuu uuvuttavalta, kun on tarpeeksi uupunut tuolla maaston puolella. Ja nyt mä katsoin, että tuo oikealla oleva mäkialue jää tohon. Ja ennen rastia pitäisi olla tämmöinen pieni notkelmamuoto. Mä haluan nyt löytää sen notkelmamuodon, että rastin oikealla puolella on tuollainen pitkulainen mäkialue ja se rasti sijaitsee sen mäkialueen vasemmassa reunassa. Ja nyt sitten vaan tiukalla kompassityöskentelyllä pyrin hakeutumaan sitä notkelmamuotoa kohden ja katselen, että tässä suurin piirtein se notkelmamuoto pitäisi kohta tulla vastaan. Kyllä, osuin suoraan siihen notkelmamuotoon. Tässä oli ehkä aavistuksen peitteisempi kohta ja tuolla etuoikealla näkyy nyt tämä 1-2 käyrän mäkimuotojono ja edessä näkyykin muitakin suunnistajia, jotka hakeutuu tuonne samalle kivirastille. Näin täältä rauhallisesti köpötellään ja oikein sujuvasti rastille. Tuli hyvä mieli kyllä tällä välillä, kun päästään rastille oikein, voi sanoa, että telkkänä pönttöön suoraan. Sitten onkin vuorossa jo toi viimeinen rastiväli. Aika tommonen jyrkkäpiirteisen näköinen toi alkupuoli ja
tosi nopeasti tuli taas semmoinen intuitiivinen valinta, että mä haluan mennä tuonne vasemmalla puolella olevalle polulle. Lähdin tätä mäkimuotoa vaan jatkamaan eteenpäin ja lähden kohta viistämään suota kohde ja sitä polkua kohti. Mä ajattelin, että siellä on helppo mennä sitten, kun pääsee tuohon polulle, niin mennä vähän poikittain näistä mäkimuodoista. Tästä löytyikin tämmöinen aika vahva peuranpolku suoraan tähän suon päätyyn ja ne äsken nähdyt suunnistajatkin mun mielestä tuolla edessä menee näitä samoja kavereita. Tulivat ehkä pikkasen eri reittiä tossa. Mulla oli kyllä selvästi verkkaisempi tahti kuin heillä tossa ja tästä näin nyt sitten tullaan tähän polulle ja nyt ei muuta kuin vaan täältä polkua pitkin sitten vähän matkaa. Aloin aika nopeasti miettimään, että no miten mä sitten haluan tästä polulta lähteä tuonne rastille. Päätin, että mä nyt etenen ainakin tämän ensimmäisen mäkialueen poikki ja sitten tullaan tuolle seuraavalle suoalueelle, niin mennään ainakin siihen asti vielä sitä polkua. Ja itse asiassa jälleen kerran se mukavuuden halu täällä polulla johti siihen, että mä ajattelin, että mennään vielä vähän sitä seuraavaakin suota, niin vähän matkaa sitä polkua ja sitten mä lähden leikkaamaan rastiväliviivan suuntaisesti. Nyt ollaan siellä ensimmäisellä suoalueella. Polut oli tosi selkeitä ja isoja. Täältä näin sitten pikkuhiljaa leikataan tuon pienen mäkimuodon poikki ja nyt tulee tämä seuraava suoalue. Ja ajattelin, että tästä näin nyt sitten kohta voisi alkaa viistää sinne rastille päin ja polutkin jäi tuonne etuoikealle. Nyt lähdetään vaan viistämään sitten pikkuhiljaa sitä jonkinlaista avokallioaluetta kohti, jonka takana toi pieni kivirasti sijaitsee. Täältä näin sitten kohta nähdään, kuinka tuossa menee poikittainen polku. Näin tulee tämä polku. Vähän matkaa sitä polkua ja sitten leikataan tonne avokallioaluetta kohden, mikä tuolla edessäpäin pitäisi näkyä. Tässä oli aika helppo lukea. Nuo polut auttoi niin paljon, että ei oikein virheen vaaraa tämmöisen niin kuin pummin tekemiseen ei oikeastaan tullut. Ja tossa noin näkyy toi kallioalue. Pyöritän vielä päätä ja katon, ettei vaan se rasti jää tuonne etuoikealle. Ja kivi oli aika piilossa, se ei ihan hirveän hyvin näkynyt ja sieltä sitten vaan leimaamaan. Näin. Sitten ei muuta kuin vaan kohti maalia. Aika tuommoinen lepponen reitti, päätin mennä tuon avokallio mäkialueen päälle ja sieltä sitten vaan mäkialueen harjanteen suuntaan sitten kohti jonkinlaista kärrypolkua ja hakemaan leimaa sieltä. Katsotaan kohta noita tuloksia tarkemmin ja nähdään, että minkälaisia aikoja siellä top 10 oli oikein ollutkaan. Mullahan oli niin, että sanoinkin tuossa aikaisemmin, että siellä oli noin 90 oli startannut tälle A-radalle ja mulle loppusijaksi itse asiassa tuli sija numero 30, eli voi sanoa, että siellä ensimmäisen kolmanneksen lopussa. Ja katsotaan kohta saadaan tuo aikakin näkyville tuohon, niin mun oma aika oli 53 minuuttia ja nähdään se, että noin 15 minuuttia mä hävisin nopeammalle, joka oli siis Einari Heinaro, jonka mainitsinkin, joka oli selvästi paras. Aika mukavasti siellä oli kyllä porukkaa viivalla ja paljon oli semmoisia tarkkoja ja hyviä suunnistajia mukana, niin se on aina kiva vähän verrata sitten, että minkälaisia reittejä ovat tehneet. Kiitokset katseluista ja mukavista kisapaikkaturinoista, niin ei muuta kuin tykätkääpä videosta ja palataan taas seuraavan videon merkeissä asiaan.